kierros päättyy sitten huomenna sunnuntaina pelattavaan Grankula IFK Jaro-otteluun. Ja siinä ottelu pyörähtää käyntiin. EIF saa pallon tuosta. Käydään vielä nämä vaihtopelaajat läpi. EIFn vaihtopelaajina tänään maalivahtina 12 Santeri Aaltonen. Penkillä lisäksi 7 Bubakar Kinda, 13 William Lindqvist, 19 Joel Akpini, numero 6, joka pelaa vasemman topparin paikalla. Hänen oikealla puolella Diogo Tomas, 23, joka siinä ohitetaan. Ja siinä EIF:llä paikka ja pallo on maalissa. Kyllä, se on Zacharias Ekström, joka sen tuolta lopulta pistää pallon maalin tässä. EIF siirtyy 1-0 johtoon ja ottelua pelattu sellaiset 13 minuuttia. Tässä nähdään uusintana tuo tilanne. Siinä voittaa EIF pääpallon vasemmalla. Nosto siitä Ekströmille, joka murtautuu läpi takapäin. Häntä yritetään torpata siinä ja osuu kuitenkin jalallaan palloon. Ja siitä pallo maaliin, EIF johtaa 1-0. Järjestöjen, yhdistyksien, vasen olkapää siinä ilmeisesti. Tässä nähdään tuo tilanne, kun siinä Sevuun kaatuu Latosaaren päälle. Ja kävikö sitten niin, että olkapää muljahti siinä jääpussia. Siinä ainakin vasemmalle olkapäälle laitetaan ja miestä alutetaan kentän sivuun. Ja nyt näyttää kyllä siltä, että Latosaari tosiaan joutuu kentän jättämään siellä. Siitä kulmapotku. Pallo pyörii siinä maalilla. Ja pääseekö siitä vielä? Lähellä oli EIF:n toinen maali siitä, mutta... Ja Hakalle tosiaan tuo vaihto, eli Latosaari pois kentältä ja Ville... Tällä kertaa nyt keskelle sitten ja joutuu peruuttamaan siinä Taabelta todellinen harhasyöttö. Mäenpää pääsee väliin ja pääsee myös vetämään. Pallo kuitenkin muutaman metrin ohi maalista. Siinä tuli... Hakee sitä paikkaa, mutta Lähdesmäki tulee väliin ja Lähdesmäki, Multanen siinä vieressä. Lähdesmäki itse vetää ja todella komea veto suoraan juoksuaskeleesta yllättää Juunatan Jäntin. Ja peli on 1-1 täällä Tammisaaressa, kun ottelun kellossa sellaiset 41 minuuttia. Tuomas Lähdemäeltä todella hieno katko siinä ja tässä nähdään tuo tilanne. Jeff Rard yrittää siinä avata pallo kuitenkin Lähdesmäelle, joka saa sen takaisin. Siitä lähtee rangaistusalueen oikealta laidalta ja siitä etunurkasta vetää todella upeasti miehet Taabe ja Jeffra nousseet sinne maalille. Taaben päähän tuo pallo meneekin, mutta aavistuksen verran yli antaa tuota kulmapotkua. Siitä se lähtee. Jäntti nousee siinä. Siinä oli pallo kyllä todella lähellä maalia, mutta siinä rikotaan EIF:n maalivahti Juunatan Jänttiä ja FC Honkaa vastaan, joten siinä alkukaudella jyllännyt FC Honka todella tukalassa tilanteessa. Tomas nousee nyt. Mäenpää saa Tomasille siinä pallon. Pääseekö Multanen vetämään? Kyllä pääsee. Pallo kuitenkin suoraan Jäntin jalkoihin ja avaa siitä vasemmalta. Kinda ohittaa yhden miehen. Dumbia ei pääse omasta kaveristaan ohi. Siinä Mäenpäälle pallo Jeffrardilta. Multanen siinä vieressä. Multanen pääseekö paikkaan? Siitä vetää jälleen suoraan päin Jänttiä. Hakalla nyt tilanne siinä. Topi Järvi kentälle vaihdettu pelaaja pääsee vetämään, mutta Heinonen saa siinä jalkaansa väliin sen verran. Molemmilla joukkueilla tosiaan seuraava ottelu viikon päästä lauantaina vieraissa. EIF lähtee Ouluun, jossa OPS vastassa ja Haka puolestaan matkaa Turkuun Turun Palloseuran vieraaksi lauantaina 15. heinäkuuta.
EIF:n seuraava kotiottelu puolestaan pelataan sitä seuraavana keskiviikkona 19. päivä, kun FC Honka tulee tänne Tammisaaren keskuskentälle. Nyt kuitenkin vielä Hakan painostusta. Emenike. Keskitysyritys varmasti kohta puolin. Niko Hänninen viheltää pillinsä. Tuossa hän viheltää, eli ottelun lopputulos tosiaan 1-1 täällä Tammisaaressa. EIF näyttää olevan suhteellisen tyytyväinen tuohon pistejakoon kuitenkin. Tämän myötä ero Grankula IFK:hon putoamisviivan alapuolella kasvaa kuitenkin.